Remo täällä ja tämä on Bounty kautta Vagrisarjan osa 15. Ja tähän vastaan asettuu kova äijä, kyllä vain. A. Pantera, kattokaa mikä levunen tää käyttäjä on, siis herranen aika sentään. Mutta tähän peleille lähdetään myöskin sillä olettamuksella, että saas nähdä riittääkö se boostitiimi jälleen oikein yhtään mihinkään. Katsotaan täältä vähän tiimiä ja sitten ensinnäkin tilastoja. Joukkueen nimi Odense. 5 tähtiä. Melkein 1000 peliä jo siellä pelattuna. Ja äijä on top 100 näillä, no, tämän vuoden ja Next Genin leaderboardissa siis on aika huonoja, mutta top 100 niin se kertoo ennen kaikkea siitä pelattujen ottelujen määrästä. Ja niitä kyllä löytyy. Yli 100 voitettua mestaruutta, liigamestaruuksia, 47 kappaletta ja toi voittoprosentti on parantunut, koska mä laskin sen Vaager kautta Bounty-sarjan infovideon yhteydessä, se oli silloin jotain 69, nyt se on noussut lukemaan 72. Ja täältä näyttää joukkue. Elikkä Movembereita ja vahvoja aloittajia, no tosin siellä on 85, 95, 87, oliko Seikinillä sen verta. Muistaakseni jotain sinne päin. Siltä löytyy kummalliset, mielenkiintoiset kätisyydet, kun sillä ei, kun toi on kyllä Bobby Hull pakko olla, mietin, että jos se olisi ollut Brett Hull. Ei oo, kyllä tässä on jatkuvuuden periaatteet hyvin kunnossa tässä tiimissä. On joo, kun täältä pakista toki kattoo. Kyllä näyttää satasen kemiatkin vielä päälle, palkka 84 milliä. Jonathan Quick, saas nähdä, onko se Quick sitten siellä maalissa, että siihen voisi koittaa iskeä. Tai no kyllä mäkin sillä teambuildissa pelasin ja ihan hyvältä se siinä vaikutti. Mutta voin kertoa tästä, kun menen tonne peliin, mikkeähän siis ei tällä tavalla sitten ole, mutta niin voin kertoa tässä semmoisen tarinan, että eräs meidän pyyntimiehistämme, semmoinen herra kuin Punt1198, joka siis näillä mun merkintätavoilla siis omaa parhaimman mahdollisen voittoprosentin, mitä täältä mun kaverilistoilta löytyy, niin on pelannut Panteraa vastaan, oliko se nyt 3 ottelua ainakin viime muistamalta, ja Panteralla on voitot 2-1 siinä, jotenka siis sehän tässä mua vähän mietityttää. Justiinsa, että kun tästä mennään peliin, niin kyllä tietää mitä odottaa, että nyt ei ne prosentit mua hämää, kun mä tiedän tän vielä siihen päälle. No kun mä kysyin tästä ryhmästä, tästä A-Panteran pelityylistä Puntilalta, niin sanoi, että se on kuulemma rasittava. Elikkä, no ei kai siinä mitään taktisia kuvioita sitten aleta miettimään, että katsotaan miten peli aaltoilee tässä. Se oli hänen mielipiteensä. Ei ole paljon pelejä Quickillä. Mistä vetoo, että tulee sitomalla? Ui, mä voitin sit omalla. Ja joudun heti puolustamaan. Kyllä mä huomaan tän pelityylin saman tien. Noniin, Ekblad jäähyille sinne. Noniin, tässä se meni 2 minuuttia pelattu ja heti 5:n alivoima. Tää koittaa raapii itsestäni nyt enemmän. Oi, lätyillä. Oi, lätyillä lisää. Mason. Että mulla on nää alivoimat ihan loppu täällä 5:n. Jälkeen pitää heittää kiekko katsomaan kohta keskialueita, jos mä sinne asti selviän. Ui, tolppa, ensimmäinen. Huomatkaa, ensimmäinen. No niin, sieltä tulee Hullin Bobby. Kyllä nää lätyt huomaa, ne on jotain ennennäkemätöntä. Lämärisyöttöä siitä. Kulma on näköjään hänen mielestään riittävä. Oi, sieltä läpi. Tulee maaliin. Mä tiesin sen, mutta mä en ehtinyt reagoida siihen. Oi. Heittäytymällä eteen. Nyt on kyllä paikkoja ollut nyt tässä molempiin suuntiin. Se on kyllä puolustanut hyvin. Mä oon puolustanut tällä hetkellä hyvin. Molemmat on puolustanut paikat heittäytymällä pois. Oi ja kalalla sieltä. Vitsi mitä pyöritystä silleen, että 99 käsillä ei millään lähtenyt kiekko pois hallusta. Ihme meininkiä. Nyt se sitominen tuli sieltä. On tää kyllä taistelu. Jai, sinne meni maskin takaa. Huono peli omalla alueella. Erä loppuu, kukkarimaali. Mä Pjukstalil heitin kieko ihan tyhjään tilaa. Mä sanoisin, että yllättävän hyvissä asemissa ekan erän jälkeen. Suhteessa odotuksiin näyttää tasaiselta. Mutta vaikka mikä olisi taitotaso, niin se tulee lopulta siihen kykyyn voittaa niitä tiukkoja matseja. Niin kun tulla siellä lopussa takaa esimerkiksi. Pitää pelit tasaisena kovikin ja iivasta. Se on tärkeä ominaisuus. Ja se, että mä tiedän, että kun tää on voittanut Puntilan 2 kertaa, niin mä tiedän, että tällä on semmosia kykyjä hoidella semmosia kovia pelejä. No, sitten mennään 5-3. Vähän turhaa.
mutta ei näissä peleissä voi oikein vaikuttaa tämmöiseen meininkiin. Toinen tolppa siihen. Ja mä lähden ihan päättömänä hyökkää 5-3 vastaan alivoimalla ja pääsen lopulta sieltä niin, mutta enpäs pysty hyödyntämään taaskaan. Ne lätyt on vaarallisia. Se on siellä. Blokkasin vielä. Melkein pomppi sisään. Peli on kohta puolessa välissä ja perus 1-0 tällä hetkellä. Lälälä. Mä oon kyllä nyt sortunut jäähvilemään tässä. Hermostuneisuudesta varmasti johtuu tässä näin. Joo. Ei se kauheasti auta voittoa, jos pelaa niinku käytännössä koko pelin siellä alivoimalla. Oho, nyt jäähyt menee sitten toiseen suuntaan. Nyt tässä kyllä pitäisi pystyä jotain tekemään. Mä oon kyllä kipsissä tässä. No en oo kyllä mitään paikkojakaan saanut, mutta... Ei, tyhjästä maalista. Ei. Ei. Ja näin. 1-0. Kahden erän jälkeen. Panthera, jos joku, niin pystyisi jättää mut nollille. YV:t 0-7 sillä. No. Laukaks tasan, no joo siis, no siihen ennätykseen mikä mulla oli tossa, oliko se nyt magneettia vastaan, siinä on vielä hetkisen aikaa, katsotaan miten kolmannessa erässä sitten menee. On ollut kyllä vääntöä. Tasoitus, jaahas. 11.40 jäljellä, taklaukset 15.2, no siinä on kyllä ollut fyysistä peliä taas. No niin, se on kohta maali tästä näin, noin, eipäs mennytkään. Mason hoitaa vielä. Nyt on painetta tällä hetkellä. Vanhanaikaisella ei mennyt vielä. 8-2 jäljellä mä silti yhä sinnittelen täällä. Mä oon mun mielestä pelannut ihan hyvin niinku omassa päässä. Mut hyökkäys olisi vielä ehkä jäänyt vähän petrettävää. Ei osunut Nichuskin kiekkoon. Tossa siinä saattoi olla tämän pelin ratkaisupaikka. Oi, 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 siinäkin taas yksi ratkaisun paikka. Huhhuh, pitäisikö olla ottamatta aika lisää? Olisi aika karu, jos tähän se ratkeisi, mutta jos ratkee, niin sitten on ratketakseen. Melkein oma maali siitä. PM, nyt kyllä PM-varoitus. Ammatillinen paska, maali, varoitus. Joka tuli voimaan alivoimalla. Ihan käsittämättömästi. Huhhuh. Tuo jos mikä oli kyllä brutaal. Noniin, seuraava vaihto. Kun on pakko tehdä se maali, niin kattokaa, millainen on tän jätkän paineensietokyky. Ois voinut mennä. Mut ei nyt tällä hetkellä mennyt, mut nyt se meni. On se paineensietokyky vaan huima. Viikalla minuutilla. Kilpi snipe Jonathan Quickille. Ja katsotaan mitä nyt on paineensietokyvystä. Tähän. Se taas. Kyllä se on silleen, että mulla oli tuo sarapoika tuolta EASHL:stä. Eräs toinen peluri, kyllä te muistatte pyyntimiehistä. Niin sanonut, että hän oli pelannut Panteraa vastaan kyllä EASHL:ssä, mutta silleen, että hän oli ollut maalissa siellä. Elikkä, niin, mä mietin jo siinä heti, että siitähän se tulikin, kun mä ei oikassa erässä sanoin, kun mä pääsin läpi, että niin, pelas maali EASHL:ssä. Vähän arvelisin, että tulis maaliin. Mutta jotenkin 3-2. Vikat minuutit oli aika hurjia. Ekaks 2,5 minuuttia jäljellä alivoimalla kaikkien aikojen PM. Se pitää katsoa kyllä uusintana, koska se oli kyllä niin kusinen, mutta... Sitten se tuli tasoihin ylivoimalla, koska sen oli pakko tulla sieltä, mutta sitten viikalla minuutin 2-1 ylivoimahyökkäyksestä Kevin Hayes kilpi snipilla. Eiku, oliko se Jimmy Hayes? Tuommoiset tuli statsit, siinä oli tähdistökin näytetty pikaseen. Sitten siinä oli... No tää oli tää Hayesin kilpi snipe. Ei tässä nyt ollut mitään, siis tää oli niin cheesy kuin ollaan ja voi. Mutta tämä Bukestadin maali. Olkaa hyvä ja katsokaa, mitä tässä oikein edes tapahtuu. Että kuten tuosta näkyy noista tateista, niin en mä edes niinku periaatteessa ollut vetämässä siinä. Joo, että näin. Mutta jos tätä nyt ei lasketa, niin muuten oli kyllä tosi GG.
No, panokset oli mitä oli. Kyllä tämä boostitiimi lopulta hoiteli tiukan pelin jälkeen. Huomaa tuosta syöttöprosentti sillä oli noin heikko, koska lätyt. YV1-8 se lopulta sai sen yhden ylivoimamaalin. Fyysisyys oli taas, no, piistitiimillä luonnollisesti, mutta sitten on oikeasti jännä, että jos joku voittaisi taklaukset mua vastaan, niin se olisi kyllä aika hauskaa. Mutta tää tältä erää, tää oli osa 15 ja oli kova peli A-Pantera vastaan. Näkemiin tältä erää ja jatketaan Bounty kautta Vagrilla sitten taas myöhemmin, kukas kova äijä sieltä ykkösdivarin kokenut mestari on sitten seuraavaksi tulossa vastaan. Ja nähdään sitten taas näiden pelien merkeissä. Loppas!